Kuinka käy, kun intohimona on muoti, kauneus ja muodin tuominen uudella ja erilaisella tavalla keskelle kaupunkikeskustaa? Elämysmatka muotipäivien maailmaan voi alkaa. 4 muodista kiinnostunutta leidiä päätti tiukasta aikataulusta huolimatta tuottaa uuden ja täysin erilaisen muotitapahtuman keskelle keskustaa, samalla luoden elämyksiä kuluttajille ja elävöittäen keskusta-aluetta. Muotinäytöksiin haluttiin paikallisia, aivan tavallisia ihmisiä malleiksi, jotta heihin voisi samaistua. Mallit koulutettiin itse ja heidät otettiin mukaan luomaan muotipäivät henkeä. Muotiviikot-ajatus tiivistyi 2 muotipäiväksi, johon lähti ensimmäisenä vuonna mukaan 26 yritystä Jyväskylän keskusta-alueelta. 4 leidin muotikopla saavutti muotipäivät tapahtumallaan suuren suosion niin kuluttajien kuin yrittäjienkin keskuudessa. Tapahtuma saikin jatkuvuutta vuodelle 2007. Toista kertaa järjestettävä muodin suurtapahtuma Muotipäivät sai ensimmäistä kertaa pidennetyn aukiololuvan mukana oleville liikkeille muodin yölle kello 23 saakka, mikä tarkoitti, että shoppailun huumaa koettiin yöhön asti. Muotinäytökset päätettiin toteuttaa myös jatkossa itse ja mallien kouluttamista jatkettiin tiiviisti. Tapahtuman suosion kasvaessa myös mukana olevien yritysten määrä kasvoi tuplasti ja mukana olikin 52 yritystä ja yhteistyökumppania. Muotipäivät jalkautuu Jyväskylän kaupunkiin jäädäkseen. Koska Muotipäivät nimi oli joka syksy ihmisten huulilla, oli tapahtumaa jatkettava. Mukana olevien yritysten myynnit kasvoivat ja Muotipäivät laajeni. Vuonna 2008 tapahtuma sai uudistuksia. Vetovastuu siirtyi 2 leidille alusta asti mukana olleelle Johanna Soilulle ja vuonna 2007 mukaan lähteneelle Anna-Liina Vekkelille. Edellisvuonna Muotipäivien tekijöiden vieraillessa Pariisissa tuli polte jatkaa Fashion Week-teema-ideaa. Täten vuonna 2008 TV-mainoskuvaukset käytiin toteuttamassa New Yorkin Sykkeessä. Vuonna 2009 Muotipäivien tuottajat perustivat muotitoimisto Fashion Unitin. Syksyn muotipäivien kasvaessa sai Jyväskylä keväälle 2009 muodin yötapahtuman. Myös Tampere sai ensimmäiset Milano-teemaiset muotipäivät keskustorille. Jo 4. kertaa järjestetyt muotipäivät toi jälleen kuluttajat kaupunkikeskustaan ihastelemaan kevään ja syksyn trendejä muotinäytösten ja asiantuntijaluentojen merkeissä. Tapahtumatarjoukset mukana olevissa yrityksissä tempaisivat shoppailijat mukaansa. Fashion Week-kaupungeista viimeisenä esittäytyy Lontoo. Vuonna 2010 Muotipäivät juhlii 5-vuotistaivaltaan. Yritykset yhteen kokoava 2-päiväinen Muotipäivät-tapahtuma viedään vuoteen 2015 mennessä 5 eri kaupunkiin. Tule, näe, koe, Muotipäivät.